Niin Lasse, kesäpäiväinen treeni takana. Miten kulki? Ihan hyvin kulki. Oli ihan mukava poikkeus. Mä oon yleensä aika yksinäistä täällä Kiimingin metsissä. Nyt oli tuo Itä-Helsingin kundi kaverina täällä. Niin oli ihan mukava. Mukava reenat. Saatiin hyvä reenipaketti. Minkälaisen ohjelman sä meet tässä kesällä nyt? Mulla on kanssa tässä aika pitkä historia tuo Hakkaraisen Harrin kanssa. Harri on tehnyt kohta varmaan 10 vuotta mun ohjelmat. Aika hyvä rytmi on löydetty. Että yleensä reenataan aamupäivisin kovempaa ja iltapäivällä on sitten huoltavaa ohjelmaa, että yleensä aloitellaan semmoinen 2-3 viikkoa, riippuu vähän miten on vammoja, niin kauden päättymisestä ja sitten mennään vähän erilainen jaksotellen. Vammoista puheella, sulla oli aika paha vamma tuossa, loukkaantuminen ihan oikeastaan aika kauden lopussa. Voitko vähän kertoa? Joo, pelissä murtu pohjeluun ja meni nuo nivelsiteet nilkasta repeessä. Siinä oli vähän näytti jo siltä, että kausi olisi kokonaan ohi, mutta että sitten saatiin kyllä hyvä paketti siihen, että Önapin Jammu terveystalolla leikkasi ja teki kyllä aivan maagista työtä, että teki kyllä paremman kuin entisen tuosta elasta. Ja sitten siihen yhdistettynä Harrin kuntoutusohjelma, niin mä tulin kyllä paljon aikaisemmin kuin uskalsin itsekään toivoa, niin takaisin. Siitä heille kummallekin kyllä iso kiitos, että erittäin huippuosaamista saatiin siihen, ja mikä sitten mahdollista sen, että pystyi pelaamaan keväällä vielä sitten playoffeja ja MM-kisoja. Jos ei olisi ollut noin huippuäijä, niin olisi varmaan kausi ollut siinä. Mitä kuuluu tähän sun treeniin? Että puhuit äsken pitkäkestoisesta treenistä ja puntista. Mitä se on? Vedät fillarilla, juokset sä metsässä suolla? Suojuoksua ei ole nyt tänä kesänä. Että se vähän riippuu aina. Harrin kanssa niitä mietitään ja meillä on aika hyvä rytmi siihen löytynyt. Että mulla on yleensä yksi pitempi pyöräreeni viikko, että se on semmoinen noin 1,5 tuntia. Ja sitten on normaali punttipäivään kuuluu sitten ihan normaalit alkulämmittely- ja palauttelulenkit. Ja sitten yleensä me aloitetaan viikkonopeusreenillä siihen ja sitten seuraavana päivänä tehdään vähän jalkavoimaa ja keskiviikkoa sitten semmoinen vähän niin kuin palauttava aerobinen päivä. Ja torstaina tehdään taas vähän voimaa enemmän ehkä koko vartaloa ja perjantaina sitten vähän viikosta riippuen hapotetaan tai herkistellään, että riippuu vähän rytmistä, mutta että siinä on noin niin kuin karkeasti, että sitten kun halutaan pilkkoa tarkemmin, niin kysytään Harilta, että mä teen vaan ohjeiden mukaan. Aivan, no tuossa oli jotain äsken, teitte paljon erilaisia punnerruksia, tää oli vissiin aika uutta, no joo, tai tullut vastikään. Niin joo, täksi vuoksi Harri toi tämmöiseen uudistukseen. Se oli ihan mukava, että vaikka Harin kanssa ollut pitkä, niin joka kesä kokeillaan vähän eri juttuja. Ja tietenkin kokemusta kertyy ja uraakin menee eri vaiheeseen, niin täytyy tehdä vähän erilaisia juttuja. Mä oon tykännyt siitä, se on ihan hyvä tuommoinen vähän käsillekin semmoinen hapotusreeni, jota tulee ehkä vähän vähemmän tehtyä. Että ihan hyvä setti ja tulee ihan hyvä fiilis itselle siitä. No, miten sä yhdistät Notfossin tuotteet tähän sun treeniohjelmaan? Mitä käytät kesällä, mitä vedät kauden aikana? No nyt varsinkin kesällä tulee käytettyä jonkun verran ehkä enemmän kuin pitkän kauan aikana, niin tuota Extremea, että se toimii näin kesällä mulla ainakin, että jos on varsinkin noita pitempikestoisia reenejä, niin ei tarvitse yöllä herätä siihen, että pohkeet kramppailee. Ja tietenkin sitten punttireeniä ohessa tulee käytettyä speed and skillia, että ne on niin kuin ne kaksi oikeastaan mun. Ja kauan aikana mä käytän sitten strenttiä jonkun verran ehkä enemmän kuin kesällä, että mä nyt oon kesältä sitä jättänyt vähän pois. Se on vähän, kauden aikana tulee väärä kuva, sitten kun me siirrytään joukkueen reeneihin, eli tuohon heinäkuun loppuun ja ruvetaan tekemään vielä nostetaan vielä tehoja siitä, mitä nyt, niin sitten otetaan kolmaskin pyörä mukaan, mutta että nyt on menty aika pitkälti 0-2. Ja Magnitogorskissa niin koko joukkue käyttää Notfossi-tuotteita. Joo, meillä oli viime vuonna ne käytössä siellä ja saatiin ihan hyvää palautetta ja ihan hyvin näytti jätkille maistuva ja luistinkin kulki. Ja mun ymmärtääkseni he oli kans tyytyväisiä, koska homma jatkuu, että yhteistyö on toiminut molempiin suuntiin mun mielestä hyvin. No, äijä reenaa kovaa kesä. Mitä muuta kuuluu kesä? Mitä touhuilet? No ei, tässä yritetään olla perheen parissa, vietellä aikaa kotona ja tietenkin aktiivisesti käydään noissa kaikennäköisissä kiekkokouluissa, että siellä on mukava nähdä näitä nuoria junnuja, tyttöjä ja poikia, ketkä käytävällä vääntelee ilmaveiviä tällä hetkellä kaikki. Että se on ihan tosi mukavaa, siellä näkee se jääkiekon innokkuuden ja sen palonlajia kohtaan. Voit laittaa nyt näille kaikille innokkaille junioreille terveisiä. Joo, opastusta
uralle? Joo, ainahan sanotaan, että pitää reenata ja pitää syödä hyvin. Ja nyt tietenkin on hyvä mahdollisuus tässä, kun homma natsas, niin että junioreille sillä lailla terveisiä, että kun jaksaa reenata, muistaa hoitaa kaakalon ulkopuoliset asiat ja syö hyvin ja oikein, niin liikkuu monipuolisesti, niin sitten voi joskus päästä nostelemaan kannua ja nauttimaan koko Suomen kanssa juhlista, että toivottavasti tämä motivoi montaa pikkupoikaa ja tyttöä reenaamaan ja harjoittelemaan taitoa.